Ja se on Teemu Dustmoversilta morjes. Se on taas aika uudelle videolle. Meidän pitäisi lähteä touhuilemaan vähän sen jotain. Elikkä ei kun siis sitä kohde. Muistahan muuten tilata kanava. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. No niin, meillä olisi nosteltu vanteet kyyttiin. Sitten pitäisi lähteä kahtelemaan, että saataisiko niille kumia päälle. Elikkä ei kun siis lähdetään kiertelemään rengaskauppoja. Tää löydettiin rengasliikkeelle. Sitten pitäisi ruveta johtajaa tavoittelemaan. Täältä joku tämmönen oppipoika löytyy. Niin, me ollaan mietitty paljon, että missä me johtaja on, vaan se lähti jonnekin Lappiin ja sanoi, että tullaan sitten kun rahat loppuu. Ei sitä ole vieläkään löydetty. Ootko ihan varma, että se tuolla hallissa on? Kyllä minä luulen, että Lappiin se oli lähdössä. Mutta voihan me lähteä vilkaisemman löytyy. Lähetään kahtomaan. Johtajan toimisto. Näytähän tietä, mistä päin se löytyy. Lähdetään ehtimään, mistä me... Tästä päästään vähän noista kuvioista sopimaan sen johtajan kanssa. Ei me kyllä sitä vieläkään löydetty täältä. Joo, niin. Nyt ehkä joudutaan sitten oppipojan valtuuksilla tämän homman tekemään. You only want to chase the feeling again. Let's be friends. You only need what's best for you and not them. Don't pretend. Now I don't wanna lose sleep thinking about everything we could be. Let's just see what comes to be. She said we're all made in Hollywood. Fake loving and hating on. Oisko sulla jotain heitte, että mitä kaikkea teiltä täällä oikein löytyy? Eli tosiaan Iisalmessa ollaan, Pitkänlahden katu 4. ja ollaan täyden palvelun rengasliike. Eli renkaat, vanteet ja asennus hoituu ja videosta pitäisi nähdä, että ihan ammattitaidolla ne menee paikalle asti. Sitten myydään kotimaiset JT-Trallet perävaunut ja lisäksi ajoneuvojen ohjelmointi. No niin, siinähän on melko kattava paketti kaikkea. Ei kun tervetuloa. Joo, ja myöpä palataan sitten asiaan taas kun päästään takaisin hallille. So apart, where is your heart?
Siinähän näköis olevan jo valsitti alla. Ja no, korkeahan se on. Puuttuu sieltä vielä joku 100 kiloa painoakin tuolta autosta. Ei auta, mutta korkealla se vielä männöö. Ei oo uusi alusta paikallaan. Mukavalta näyttää nuo penkit. Ei ollut kyllä ollenkaan turha ostos nuo vaderit. Ja no ei ne niin korkeallekaan jää, mutta oikeastaan tuossa niinku jalkojen ja ratin väliin, niin se ei sitten mikään älytön iso oo, koska tuo penkki on vähän sillain näin päin kenollaan. Mutta pystyy ajamaan, ei oo mitään ongelmata. Tankkikin on paikallaan, joku on vielä lyö johtojakki siihen. Perä on vielä korkeammalla. Mutta en tiedä, sillä ehkä sopusuhtaisemman näköinen nytten, kun keula on ihan pikkusen alempana kuin perää. Ai niin, mennäs unohtua, että tuli ihan se uusi lokasuojakin, tai oikeastaan molemmat lokarit. Tossa käytiin ovia paikallaan sen verran, että katoin, niin hyvin ne vaan istuu siihen, että ei mitään ongelmaa sen kannalta. Mä en tiedä, joten niin nuo vanteet on vaan niin kivan näköiset. Ja vaikka kaikki ei tykkää, mutta omaa silmää ne näyttää kyllä tosi hyvältä. Sitten meillä olisi vielä ensi viikon loppua vähän tuossa tekemistä. Ei me nyt sitä hitsauksesta oikeasti luovuta. Vielä on vähän vielä ruostetta. Mutta tuon kun saa hitsattua, niin sitten se alkaa olla melko vähissään. Siinä on semmonen pikku chance, että se olisi ajossa vielä tälle vuotta. On ne vaan nätit jakkarat. Ja värjätä. Siellä olisi paikallaan jo oikeastaan kaikki. Siellä on jarruputket uudet ja jarruletkut on uudet. Siellä napottavat kiinni. Jarrutti ilmattiin tuossa. Tankki on paikallaan. Siellä männöö uudet polttoaineputket. Jarruputki. Vielä ei ole nuo linjat ihan täydelliset, mutta siellä ne jo männöö kuitenkin. Kyllä se on vaan kaikki eteenpäin. Vai eipähän on ihan niin ruosteinen nyt tieltäkään katsottuna. Isolta näyttää tuo vanne. Ja hyvältä näyttää tuo kaari tuolla, kun se on valakee. Tässä on vielä melko paljon pintoakin. Jotti Nordexit. Ei vissi mitkään älyttömän huono merkki. Ainakin justiinsa tämä rengasvanin pitäjä, niin hän kyllä kehuu, että on hyvät. Mutta sepä sitten näkyy tuolla kun ajaa, että minkälaiset ne sitten on. Peräkki on vielä pitänyt öljyssä sisällä. Jännä juttu. Joo, eli semmosilla hommilla meni tämän viikonloppu tuas. Ensi viikonloppuna päästään yllättäen hitsoomaan. Niin kivalta kuin se kuulostaa, mutta lähinnä tuo luukun reunan korjaus on niinku saunan jälkeen menis jäähyttelemään, eli ei oo kyllä oikeastaan kovinkaan kummonen homma. Niin, ja jotain muutahan sitä pitäis touhuta kanssa. Ja se varmaan selviää ensi viikolla, mitä ollaan touhuttu. Vaan hyvällä mallillahan se ruppee jo olemaan. Kyllä se saattaa olla ensi kesälle ajussa. Vaan pistähän jotain kommenttia, että mitä mieltä oot tosta projektin nykykunnosta ja mitenkä se omaa silmää miellyttää. Minä tiedän, että nuo vanteet ei ainakaan miellytä kaikkien silmää, mutta minun mielestä ne on vaan hyvät. Kiitos kun katsoit videon. Jätähän kommenttia, tykkää videosta. Jos et vielä pistänyt kanavaa tilluuseen, niin tillohan nytte. Näillä eväillä jatketaan taas sitten viikon päästä. Se on morjes.